3, 2, 1, aja! Thank you.
Se oli loppu siihen. Hämmätti. Joo, ei. Vähän tossa polulla vähän jumittui jonkun perään, että olisi voinut vähän mennä kovempaa, mutta oh. Sitten jos pääsis itse ohi, niin mikähän se ero oikeesti on, se sentti kerrallaan, sentti kerrallaan. Kun tuttunut, niin sit se on kerrallaan. Niin. Sen verran monta menee, ja varmaan on 7. Niitä yrittää änkeä sinne, kun mä jään jumiin siihen.
Ja pitää ottaa pystyy palkeen. Jokainen metri. Kärki meni. Oi voi. Kyllä. Saa vetää turbolla koko matka. Joo. Ja tää 85. No 85. 85. Joo. Painaa 120. Joo. Vaimo on jotain 50 jotain, niin ei se kuluta akku ollenkaan. Se on ihan naurettavaa. Meiltä. Oh.
Joo. Never. Never. Yo. Ei vasemmalta. We'll be right back.